Se on moro. Tervetuloa uuden videon pariin. Ja tätä hallia te ette ole nähnyt. Tää on mun ensimmäinen halli. Ja lähdetään kattoon. Ja sitten miksi minä videota kuvaan nyt tästä hallista, niin tässä on vaihtuvassa vuokralainen ja minä esittelin tämän tilan. Elikkä tää ei ollut missään sosiaalisessa mediassa ikinä mitään kuvia videoita tästä hallista. Kukonkoivu Klutz Kickers. Kukonkoivun kytkimen potkijat. No niin, kytkimen potkijat. Vieläkö menee ulkomuistista? Ta-ta-da-da-ta-da. Tämmönen hallitila. Aika vimppasen päälle. Otetaan tässä välissä transitti tänne sisälle, koska mä vaihan samalla täällä öljytransittiin. Mutta siis tää on nostalgista tämä. Oven avaaminen, tämän hallin oven avaaminen on nostalgista. Meikähän on tässä hallissa touhuillut silloin 9 vuotta sitten, täällä on niinku minun omassa käytössä, sen jälkeen vuokralla. Ensin työ sitten hupi. Mä vähän nyt ensin tähän öljytistöllä esittelen, mutta kattokaa miten huonosti on suunniteltu, kun tää on nelivetoransetti. Ropun kun ottaa pois, se ampuu tohon. Ootas nyt. Se ampuu niinku vaihelaatikon kylkeen tollaan, että se tulee tollaan noin 20 sentin leveydeltä öljy. Ja suodatin sit ihan kans paskassa paikassa. Pitää olla tämmönen työkalu, tämä on ainut millä sen saa sieltä pois. Ja on muuten sitten pieni suodatin. Näin pieni suodatin. Öljytilavuus on kuitenkin jotakin 7 ja 8 litran väliin muistaakseni, että 10 litraa pitää olla vaihtoöljyä. Aika onnetonta toimintaa. Toki nykyautoissa on pienet moottoritkin näissä pakettiautoissa. Ellei sitten ota 3-litraista MB-sprinteriä. Se on kyllä niinku ainut oikea valinta, että eipä ne näissä tarvikaan olla niin hirmu isot. Toki minä vähän peilaisin sitä tuohon öljytilavuuteen, että sanotaan, että joku T4 Porter, niin siinä aika iso öljysuodatin. Noin, 9,5 litraa olki tuo öljytilavuus. Aika jäätävä. No niin, sitten tosiaan vähän asiaa ja asian viereen. Siinä muuten aika hieno, eikö tää joku 350 Z on näköjään vuokralaisella tämmönen japani ihmetys. Joo, elikkä tässä on vielä vuokralaiset, ne on irtisanonut tämän tilan. Tämä vapautuu niinku helmikuun alusta on vapaa. Ja minulla on lupa kuvata tältä video, on lupa tehdä remonttia. Älkää huoliko. Tämä on 114 neliöä, kun tämä pohja on. Ja sitten plus tämä parvitila. Tämähän joku saattaisi ilmoittaa sen sillä, että 144. Ja semmoinen. Täällä on aika nostalgista. Nostalgista touhuta. Siinä on meikänä jäänyt joskus maaluhommat vähän kesken Sieltä minä olen maalannut valkoisella joutua. Tosiaan 8 vai 9 vuotta sitten on täällä touhunut. Minä ostin tämän mun ekalta työnantajalta ostin tämän hallin. 17 vuotta kun olin, niin silloin jo sovittiin kaavat, mutta piti odottaa, että on täysikäinen. En tiedä, olisiko alaikäisen nimiin saanut hallia. Mutta ainakin se oli helpompi sillä, että olen sitten täysikäinen, niin saan kaikki sähkösopimukset kaikista omiin nimiin. Ja inflaatio on nyt syönyt sen verran raha-arvo, että tämän tilan vuokra nousee. Se on 720. Nämähän oli ihan puoli ilmaisella. On se edelleenkin siis äärimmäisen halpa. Reilu 104 Hollolan kukon koivussa ja 720. Ja nyt tänne tehdään se kaivo.
mikäli nyt vaan saadaan se sopimaan kaikkien aikatauluun. Eli esimerkiksi, että mä pääsin tekemään sitä kaivoa, kun täällä edelliset tyhjentää, tai sitten kun uusi on tulossa, että malttaako se sen muutaman päivän odottaa, että minä täällä sahailen. Tosiaan, jotka videoita enempi kahtunut, niin muistaa ton toisen päädyn, mikä myös on mulla mun omistuksessa ja vuokralla, niin siellähän oli, niin kuin sillä, jos ajateltaisiin peilikuvana, niin siellä oli allas tuolla. Niin. Tuota. Täältä ei ole tietoa, että meneekö se viemäri vaan tuolla. Piti taas ottaa mukaan langat, että voisi katella. Voi mennä tästä kaulakorulla kohta vähän katella, mutta nää vähän epäilet, että se menee tuolle. Ja täällä pitää tehdä muutakin remonttia, eli nyt samalla vähän sitten esittelyä tietenkin. Täällä on WC. Tämä olisi tarkoitus tämä muovimatto nykäistä täältä pois. Ja katsotaan, kun tää pönttö heiluu. Niin, tämä on ihan samalla ilman mattoa. Samalla kun tämä pönttö voisi näkee, kuinka syvällä se viemäri on. Että saadaanko se täältä asti roilotettua tonne. Niin kuin öljyn erotuskaivolle. Kyllä kaivolle saadaan tieten roilotettua. Täällä on sitten pienempi varasto. Ja täällä on sitten isompi toimisto kautta varasto. Tuo jäi näköjään suhisemman tuo kompura, kun äsken teistä sitten pelloako se. En tiedä mikä, pitääkö se niinku täyteen käyttää, että se lopettaa tuon suhina. Mutta tämä on itse asiassa minun kompura. Nyt minä ajattelin, että nyt en enää seuraavalle vuokralaiselle anna käyttöön, vaan minä tarvin itse tämän. Se oli 130 pitkä, niin se saattaisi mahtua mulle tuonne hyvin sinne. Hyvinkin tuonne varastoon. Tämä on kuulkaa 10 vuotta sitten vetästylläkin jämämallilla. Tämmönen mukaan hieno seinä, ihan järkyttävän ruma maalaus. Mutta ei se kolokomiassa haittaa. Joo, kun sen käytti vähän täydemmäksi, niin se ei jää suhissettua. Onpas erikoinen. Mutta joo, meikälähän itselle vaan se 50 litranen. Tämähän on joku 200 litranen ja tässä on potkua. Tää on ollut minulla, eikö tää ei ole minulla ikinä ollut käytössä. Mulla oli isän lainassa silloin semmonen iso kompura ja sitten isä tarvii sen takaisin. Niin kuin vuokralaisillekin seuraavana. Isä kun tarvii sen takaisin, niin sitten minä hommasin vuokralaiselle tori.fi:stä tämän. Tämähän oli silloin, kun oli mulla käytössä, tai silloin kun ostin tämän, niin täällä oli parvitila tuolla. Ja tuolla. Tuolla oli semmoiset viemärihyllyt. Tässä kohti meni semmoinen ihan jäätävä. Siitä siis ei ole mitään kuvia, ei mitään tallessa. Semmonen lautahäkkyrä, mielite, semmoinen ottolaatikkosysteemit. Hei, mulla muuten on sähköpostissa jostain 2011 vuodelta. Laitan tähän muutamia kuvia. Silloin kun olin ostamassa tätä, niin. Sitten mitenhän nämä rappuset meni? Ne meni jotenkin tonne suuntaan. Nämä on käännetty tänne. Ite taisin purkaa. Ei kun mulla oli täällä se parvi oli. Ekat vuokralaiset on sen purkanut pois. Tuolta minä ite purin sen parven ja tästä mä purin sen laatikkokaavistuksen. Ihan passeli tämmönen parvitilahan täällä on. Tähän. Tässä on oikein iso herra. Vähän täällä hämmästelen, että mikä tässä on? Siinä on mennyt levy rikki ja sitä vähän korjattu. Näyttää ihan kyllä joltakin huumekätköltä tuo. Siinä on lasi, mikä eristetty.
Tänne on joka lassiin pistetty vinkut. Kyllähän täällä passoo. Passoo on viimeisen päälle. Systeemit. Tästä vaan vuokraamaan sitten. Hyvää vuokraantaja ja kaikki. Kaikkee niin. Niin tuota. Tonne Ransitin ja Zetan väliin. Ois varmaan hyvä se kaivo laittaa. Tai no voimisin laittaa tähänkin. Muistaakseni lattiat vähän kaataa. Tonni. Ainahan niitä kyllä joutuu sitten liippoamaan, että... Mut sit joko normikaivo tai öek. Joo, tuolla ei koru sanonut mitään. Tässä kutankuinkin. En nyt tiedä missä se vahavimmin on. On tuonnempana. Se voi olla tuo vesijohtokin. Mut kyllä se täälläkin päin heilu tämä. Joo, siinä se menee. Vesijohtohan sitten niin menee just samaa linjaa. Joo. Se ehkä kannattaa tästä. Tosta tilasta ottaa. Täällä ei sanonut kyllä sitten yhtään mitään minun koruhumpuukit. Tosiaan tilahan lämpee sitten ilmalämpöpumpulla ja täällä LED-valaistus on ja ihan yllättävän hyvin näkee. Sitten muistelen, että tältä sain lisää valoa tuosta. Ai että. Sieltä vielä. On aika hyvät valot. Joo. Täällä on paljon legendaarisia muistoja. Meikä kyllä ihan tuota työnarkkarina silloin täällä väänsi. En muista. Siis vähän on jopa semmoiset muistikuvat, että niin paljon tuli kyllä tehtyä töitä, että se ei ollut aina ihan ees. Sanotaan, että elämä on nykyisin paljon onnellisempaa, että oli niin kovat paineet silloin, että tosiaan kyse on vähän väärä järjestys periaatteessa, että ostaa ensin hallin, sitten vasta niin kuin omistusasunnon. Niin piti päästä vuokralla pois. Mutta joo, nykyisin ei ole sillä lailla taloudellisia paineita kyllä. Ja ei siis täytyy... Täytyy niinku... kiittää sitä nuorta Maunoa sitten, joka on painanut hulluna duunia. Tuosta nostovesta on hauska tarina. Tää on ollut putkiliikkeen varastona tosissaan. Aika ryökäleesti on putkia tökitty. Sitten minä sain noita... Hetkinen, ne on noin kaksi alintalamellia on vaihdettu. Kattokaa, kun ne on erilaiset. Tältä sisältä ulkoilta ne on samat. Niinkin tullut kolhuja vuosien varrella. Sain tosiaan näitä nuo kaksi alintalamellia Irkun veljeltä ja sillä oli murtauttu halliin, niin siitä ne taisi olla pidempiä ne lamellit. Niitä taitaa olla vieläkin tuolla hallin takana, lyhensin tähän passiliksi ja laitoin. Mä en sitten silloin vielä tiennyt, että se pitää tuolta löysyttää. Ja... Ei, kun mulla ei ollut edes sopivan mittaisia tikkaita, mutta meikä tekijä miehenä kuitenkin halusi vaihtaa nuo. Ja... Mä en niinku yhtään käsittänyt tuon voimaa. Mähän laitoin jotenkin, laitoin tämän tuota golfin renkaaseen ja siis irtorenkaaseen ja irtorenkaan päälle 1/4 moottori. Sieltä ruuvit auki, mikäli intissä olin siis silloin. Pistetään kamera tuohon
tuohon aloille, niin voidaan jatkaa tätä turinatuokiota tarinaa. Niin, kun se lähti tuosta lentoon. Meikä oli Intissä silloin just, ja just oli niinku opetettu ilmasta kuuluu repimään ääntä. Eikä meni tähän tälleen. Ja ryökäleisi hujahti justiin tuosta. Tuosta niskatakkaa alas. Ei peijoo, niin mullahan oli siis tämä ovi täällä tälleen. Hallinaapuri tuli justiin, se oli käynyt viisaavampaan poissa. Tuletko sinä apua? Ei se, en sen tarkemmin muista, että miten sitä selvittiin. Sikin oli jotakin, että mä sitten nostin pinkkarilla moottorin tuonne ylemmäs ja moottorilla vedin siis auton moottorilla ton vaijerin alas. Siis ihan uskomatonta revellyspaskaa. Siinä se ovi nyt on toimivana. Ollut aika pitkäänkin sen episodin jälkeen. Tästä on meikän vuokrausliiketoiminta lähtenyt. Ja tästä on lähtenyt autohommat niinku täällä Päijät-Hämeessä liikkeelle. Mut erityisesti niinku vuokraantajana toimiminen, vuokraaminen on lähtenyt tästä boksista. Aika siistiä. Mulla oli pitkään tämä yksi vuokralla ja... Joo. Mä vasta 3 vuotta sitten ostin sen Soisalmen tie, missä nyt 8 boksia 6 vuokralla. Sitten 2 vuotta sitten ostin tuon toisen päädyn. Tänä kesänä 3 niitä kerrostalokämppiä. No siinä välissä on merikonttia laittanut vuokralle, niitä on joku vajaa 10. Sekin on aika hyvä bisnes tavallaan. Ja lisää näitä tulee jossakin vaiheessa. Ja jos teillä on myyvä halli, laittakaa viestiä. Olen kiinnostunut. No, on siellä vielä yksi lamelli ja täällä on nosto-ovi. Osia. Neloskoppasi sisuuslokaari. Tämäkin voisi jossakin vaiheessa siivoilla kyllä. Täällä on niinku... Itseasiassa nämä on minun romuja, joo. Tuo neloskoppasin konepelti. Nähän joskus jostakin tyyliin dyykkasin nämä atomikin sukset, että tekis niistä jousipyssy, niistähän saa aika jämäkän jousipyssy tehtyä, mutta ei. Tää ensi kesänä siivota tämä takuunen täältä näin. Näistä myös lähti sitten se merikontti vuokrausbusinessi lähti näistä, että laitoin tämä ihan testiksi vaan vuokralle. Se meni ja sitten siihen tuli toinen rinnalle tuo kontti, mutta hei, kiva kun katsoit tämän videon. Ja tervetuloa meikälle vuokralle. Moro. Hei, tämä tarjous on voimassa sitten, vaikka näkisit tämän videon 3 vuoden päästä, uskoisin näin. Ellei me ole itse rakennettu taloa Hollolaan. Tää Kukonkovo-halli merikontti vasemmalla puolella, siinä on, tämä on siis... Miksei sitä sanoa, että siis sehän päälle soraharjua niinku se paikka. Merikonttien vasemmalla puolella on hiekkaa, soraa, ihan siis käyttökelpoista. Sillä voi tehdä vaikka tienpohjia, ihan mitä vaan. Niin se olisi tarkoitus joskus vettää tasaiseksi alue se, eli merikonttien tasalle se maa. Niin jos tarvit Kukonkoulussa täytemaata, niin siitä suopi käyvä hakkee, kun sovitaan. Eikä mikään, että haitan lapiollinen, vaan sit ihan monta kärryllistä kerralla pois. Siinä on paljon sitä maata. Yllättävän paljon, ihan niinku raha-arvosta. Motta.